koska meillä on taikaa kimaltavaa. Winksit onnistuvat merirosvojen avulla pelastamaan Mätin salaperäiseltä sieppaajalta. Peter Pan on jättänyt Mätille kaleidoskoopin, jonka avulla voi tulkita mystisiä merkkejä. Mutta Winksien jutellessa Mätin kanssa tämä katoaa äkkiä aivan heidän silmiensä edestä. Kukka lumella. Mihin Matt katosi? Katsellaan ympärillemme. Ehkä hän on lähistöllä. Itäpuolella. Ei pohjoisessa. Eikä etelässä. Hän katosi jäljettömiin. Mitä tapahtui? Onko tämä unien maa? En minä aikonut. Nuo silmät. Nuo hiukset. Oletko todella siinä? Kas. Kuka olet? Minä olen nähnyt sinun kasvosi tähti taivaalla. Olen etsinyt sinua koko ikäni. Et ymmärrä sitä vielä, mutta harhailin maailmalla sinun kasvojasi kaivaten. Sinäkin vaikutat jotenkin tutulta, kuin olisin jo tavannut sinut, kuin olisit ollut unissani. Mut en ole valmis tähän. Mitä tarkoitat? Kauneutesi ansaitsee arvoisensa lahjan. Minä aion etsiä koko maailman kauneimman kukan ja tuoda sen sinulle. Sen terälehdistä sitten näet, mitä minulle merkitset. Maailman kaunein kukka. Kaunein kukka koko maailmassa. Hän näki kasvoni tähdissä. Ei, tämä ei kelpaa. Olen kuningatar. En voi antaa heikkoudelle valtaa. Nyt on aika luoda Stonea. No niin, Flora. Käytit luontoa tuhotaksesi luomukseni. Nyt saat takaisin samalla mitalla. Kaikki eloton yhdistyköön. Ottakaa luonnon sisin olemus ja luokaa Floran vastustajatar! Mene tuhoamaan, Flora.
täydellistä. Oh. Huh? Hän on tämän pituinen, ruskeatukkainen. Hänet kyllä huomaa. Hän on aina äänessä. Matt ei ole mikä maassa. Aistisin hänet täällä. Ja hän ei koskaan arastele kehua itseään. Tai omia ideoitaan. Loisto ideoitaan. Ja tekö uskotte, että Matt voi pelastaa unien maan? Niin juuri. Ja hänkö voi muuttaa kuningattaren helinäkeijuksi? Aistin, että Mattissa on vielä näkemättömiä puolia. Kuten tässä kukassa. Osa hänestä on hyvää ja herkkää. Mutta toinen puoli on itsekeskeinen ja typerä. On vain katsottava sisimpään. No, kun löydämme hänet, asia selviää. Voin yrittää etsiä Mattia hänen äänensä perusteella. Nyt minä tiedän. Etsin koko maailman kauneimman kukan rakkaimmalleni. Kuuntelen ääniä yhä kauempaa ja kauempaa, kunnes kuulen saman äänen. Koska hän puhuu paljon ja kovaa, se on kai helppoa. Ehkä hän ei ole Pariisissa. Silloin etsiminen kestää. Voin etsiä hänen kasvojaan kameroista ympäri maailman. Kameroita on varmaan biljoonittain. Hei, hän sanoi etsimänsä kukkaa. Aivan. No, minäpä jututan luontoa. Se voi olla nopein keino. Meidän on löydettävä hänet. Voitko hälyttää kaikki kasvit apuun? Kaikki maapallon kukat etsivät häntä. Kun hän löytyy, kuljen juuriverkostoa pitkin hänen luokseen. Viekää minut sinne. Oho. Kiitoksia avusta, puut ja kasvit. Vaikutatte huolestuneelta. Jätä minut rauhaan heti. Varjopeili, etsi hänet, jonka tapasin metsässä. Ei voi olla totta. Peilini ei näe häntä. Onko hänellä taikaa, jolla hän voi torjua minut? Ehkä hänet on lähetetty horjuttamaan minua. Hänet on tuhottava. Idea! Loisto idea! Okei. Täältä pesee! Sinäkö taas? Häivy! Häh?
töissä? Oh. Kas Flora? Joo, kyllä kai minä olen. Se tyyppi palasi. Hän katosi. Viimeinen muistikuvani on loistoideani, mutta... minäpä säilytän tämän. Ehkä sen avulla selviää, kuka minua oikein piinaa. No, kiitoksia avusta. Minäpä otan kukkani ja lähdenkin tästä. Hei, Matt. Tiedän tarkalleen, miten saan unelmani toteutumaan. Sinun on liian vaarallista mennä unien maahan yksin. Tuo sieppaajakin sen todistaa. Kohtalo kutsuu minua, Flora. Kohtalo on loistoidea. Ja minä rakastan... loistoideoita. Tiedetään. Häh? Viimeinkin kohtaamme, Flora. Mitä tämä on? Hän tappaa kaiken elollisen. Lopeta! Kuka oikein olet? Mitä oikein teet minulle? Auta! En voi liikua! Matt! En saa yhteyttä luontoon. Ei luontoa ole enää. Mikään ei enää elää. Ja kohta et sinäkään! Luovuta jo! Et mahda minulle mitään! Herätä! Murra loitsu omalla taijallasi! Yritä muistaa omat tunteesi. Ajattele tähtityttöä. Matt, mieti miltä sinusta tuntuu, kun näet hänet. Olet mennyttä. Nyt! Herää, Matt. Aisti elinvoimasi. Minä tosiaan onnistuin. Ihan itse. Jätä Flora rauhaan! Au! Häivy siitä, kun vielä voit. Luonto, auta meitä. Kiven lyöminen, huono idea. Idea kyllä, mutta huono. Riittää! Matt, varo! Pelinne on pelattu! Ah! Mitä?
Onko olo kuin häkkilinnulla? Entä itselläsi? Rakkahin luontosi ei voi nyt auttaa. Luonto elää. Ei sitä voi tuhota. Elämä on kaikkea muuta vahvempaa. Sekö siitä? Hän on mennyttä kuten eloton voimansakin. Siinä on kaunis kukkasi. Se on todella upea. Mutta jos poimin sen, parin päivän päästä se on kuollut ja yhtä hyvin tuo kammotus olisi voinut voittaa. Totta. Annetaan sen elää ja kukoistaa. Autoit minua pelastamaan maan ja palauttamaan luonnon, jos olisimme hävinneet. Tuo kukka ei olisi enää elossa. Ja rakkaasi unien maassa. Ellet pelasta hänen maataan. Hänkin kuihtuu kuin kukka. Autan sinua ja ystäviesi pelastamaan hänen maailmansa. Vasta sitten menen hänen luokseen. Se on ilo kuulla, Matt. Tervetuloa Winxien tiimiin. Vastustajatar on poissa ja Matt auttaa meitä. Hienoja uutisia, Flora. Nähdään kohta. Flora ja Matt ovat tulossa. Tehtävä suoritettu. Kiva. Ehkä Matt kertoo meille jonkin loistoideansa. Testi, testi, YKK-testi. La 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 la. Tekna, lisäisitkö bassoa vähän, kiitos? Käskystä, Musa. Loistavaa, kiitos, Tekna. Odottaa suuria. Hei vaan kaikki! Kiitos kun tulitte! Keikkamme alkaa ihan kohta! Johdot ja piuhat tutkittu. Lava on kaikkien turvamääräysten mukainen. Täältä tullaan! Aloitamme juuri! Hei, Matt! Tervetuloa takaisin! Kiva olla täällä! Hei vaan, Pariisi! On hienoa soittaa teille! Oletteko valmiita rakkaamaan? Mehän ollaan! Mahtava setti, tytöt! Pari minuuttia taukoa vielä jäljellä. Hyvä. No, kerropa, Matt. Miksi päätit auttaa meitä pelastamaan unien maan? Hän yritti sanoa, tervetuloa joukkoon. On hienoa, että autat. Tarkoitin, mitä sanoin.
Ei se mitään. Ei ihme, jos teitä epäilyttää. Olin ennen vähän itsekeskeinen. Antakaa, kun selitän. Hyvänen aika! Tulipalo! Tuli leviää! Nyt pitää toimia! Ei hätää, homma hoidossa. Mitä ikinä teetkin, ethän kastele. Selvän teki. Just joo. Hienoa, Leila. Tulipalo sammui, mutta sähköt kyllä menivät siinä samalla. Hei vaan. Anteeksi, mutta... Pahoittelut! Pikku hetki. Me koetamme korjata tekniset ongelmat. Koko äänentoisto on oikosulussa. Minä tallensin kaiken. Miten niin kaikki tallentui, Venomia? Kohta julkaisen päivityksen otsikolla Vinksit kärähtivät. Aika hyvä. Voin tehdä entistystaijan. Ei, on parempi keskeyttää koko keikka. Mutta eihän se käy. Fanimme luottavat meihin. Hei, fanit! Pian jatkuu. Jos tihutyöt ovat kuningattaren määräämiä, niin lisää on kyllä luvassa. Niin. Eikä täällä voi aloittaa yhteenottoa. Harmi, etteivät ihmiset ole valmiita kuulemaan keijuista. Nähdään taas, fanit. Sanokaa vain, jos voin auttaa. Voit kertoa, jos saat lisää loistoideoita.